Moro porot! Tällä videolla muutetaan murtoluku 2 kolmasosaa desimaaliluvuksi ja päädytään päättymättömään jaksolliseen desimaalilukuun. Kaikki desimaaliluvut ei ole sukua murtoluvuille, eikä ne ole rationaalilukuja, mutta tällainen desimaaliluku on. Eli ensin on murtoluku 2 kolmasosaa. Jaetaan sen osoittaja nimittäjällä 2 jaettuna 3:lla ja sieltä laskin kertoo, että 0,666... on se desimaaliluku, johon päädytään. Tämä luku on siis päättymätön jaksollinen desimaaliluku. Katsotaan nämä sanat nyt yksi kerrallaan. Eli se on päättymätön, koska täällä on lopussa tämä piste, piste, piste. Eli vaikka tuohon viimeinen numero, joka kirjoitettiin, se on 6, niin se ei tarkoita sitä, että se luku oikeasti loppuu siihen 6, vaan se jatkaa tuota 6:sta 666666666 loputtomuuksiin. Eli sen takia se on päättymätön. Eli kun näet tuollaisen piste, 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 niin se tarkoittaa, että tämä luku ei nyt loppunut. Se vielä jatkuu. Sitten tämä luku on jaksollinen, koska jostain alkaen se rupeaa toistamaan itteensä. Ja nyt tässä tapauksessa tämä luku alkaa toistaa 6. Voi olla, että joku toinen luku toistaisi pitkääkin jonoa, jossa on monta numeroa, vaikka 1, 2, 3, 4. Mutta tässä tuo jakson pituus on vain yksi ainut numero, ja se on tuo 6. Eli kun huomataan, että se toistaa itteensä, niin se matikaksi sanotaan noin, että se on jaksollinen. Ja jakso on tässä 6. Ja sitten vielä viimeisenä desimaaliluku, sen tunnistaa tuosta pilkusta. Pilkku erottaa toisistaan kokonaiset. Tässä kyseisessä luvussa ei ole yhtään kokonaista. Ja toisella puolen pilkkua on sitten desimaalit. Ja tässä on nyt 6 kymmenesosaa, sitten on 6 sadasosaa, 6 tuhannesosaa ja niin edespäin. 6 kaikkia mahdollisia osia, koska se toistaa tuota 6 tuolla hännässänsä. Ja tämän voisi kirjoittaa myös toisella tapaa. Eli kirjoitettaisiin vain yhden kerran tuo jakso, 6, ja sitten siihen viiva päälle, että mikä on se, joka rupeaa sitten toistumaan. Paitsi että tämä on desimaaliluku, niin tämä on myös rationaaliluku. Ja se johtuu siitä, että löytyy sellainen joku murtoluku, joka vastaa just tasan tätä lukua. Eli se oli se ehto sille, että desimaaliluku on rationaaliluku. Ja nyt tässä tapauksessa me nähdään täältä suoraan, että se on tuo 2/3. Ja tämä on nyt sellainen ominaisuus, joka yleistyy ja koskee kaikkia tällaisia desimaalilukuja. Eli päättymätön jaksollinen desimaaliluku on aina myös rationaaliluku. Tämähän ei koske kaikkia desimaalilukuja. On myös sellaisia desimaalilukuja, joille ei löydy mitään murtolukua, joka vastaisi just sitä desimaalilukua. Ja sellainen luku ei ole rationaaliluku.
Mä kirjoitan tähän vielä kaksi esimerkkiä, joissa tuo jakso on pikkusen pidempi. .. Tai se voitaisiin sitten merkitä myös tälle, että kirjoitetaan vain yhden kerran se jakso, eli se mikä toistuu uudestaan ja uudestaan. Ja sitten toinen esimerkki. 0.01546.... Myös tämä on päättymätön jaksollinen desimaaliluku. Ja nämä on kumpikin myös rationaalilukuja. Hei, kiitti, että katsoit tämän videon. Jos jaksoit katsoa tämän loppuun asti ja jos siltä tuntuu, niin jätä kommentiksi jokin itse valitsemasi päättymätön jaksollinen desimaaliluku. Kiitos myös kaikista videotoiveista, tykkäyksistä, tilauksista ja kommenteista. Tällä hetkellä eniten on toivottu prosenttilaskuja, niin mä rupeen sitten jossain vaiheessa tekemään niistä videoita. Edelleen saa toivoa, jos tulee jotain matikkavideotoiveita mieleen. Ne videot, mitä mä oon jo tehnyt, niitä tipahtelee tänne aina maanantaisin. Matikka Pirkko opettaa matikkaa netin kautta. Jos tarvit enemmänkin apua matikan kanssa, niin katso tämän videon kuvauksesta, mitä minulla on tällä hetkellä tarjolla. Moikka!